No niin, hyvää huomenta. Hello ladies and playboys, boys and girls. Good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls. Niin on 20 Tuesday morning. Eli tiistaita ja yksi kuppi on juotu ja taustalla kattori aurinko paistaa mukavasti. Mukavasti paistaa aurinko. Tuossa just ollut tuossa tietokoneella. En ole hirveästi, tai ollut koneella tossa ja sitten tossa oli pieni puhelukin. Pientä puhelua pukkaa, tai tilasin itselleni puhelimitse, onneksi pysty tilaamaan puhelimitse verenpainelääkkeitä 3 kuukauden satsin taas tilasin tota, sillä, että ne saadaan noutolokerikosta koodilla, noutolokerikosta nopeasti hakea sillä ei menemättä apteekkiin sinne. Nyt kun tämä tilanne on sellainen, että nyt tässä tilanteessa mä en apteekkiin mene notkumaan maskipäässä, vaan ne tilataan suoraan noutopisteeseen, että siinä ei tarvitse mitään muuta kuin puhelimella soittaa, että tarvitsen sen ja sen verran lääkkeitä ja sitten sieltä tulee ja tulee koodi, että noudat noutolokerikosta nopeasti. Ja sitten sinun lasku samassa, ei muuta kuin lasku maksuun ja taas antaa mennä vaan näppärästi. On se vaan niin kätevää toi puhelintoiminta. Se on 5/5 toi puhelintoiminta. Onneksi ei tarvii mennä sinne tässä tilanteessa notkumaan sinne minnekään apteekkiin, mennä mitään notkumaan ja tiskille jonottelee ja mennä sinne sitten hoitaa niitä asioita, kun sä pystyy puhelimitsekin tekemään noin näppärästi, että tarvitsen lääkkeitä ja sit mä noudan ne vaan noutopisteestä. Näin se vaan menee ihan oikein rattosasti. Näin. Joo, täällä mukavasti aurinko paistelee täällä mukavasti taas. Näin se vaan menee ihan mukavasti. On se kyllä hieno palvelu toi puhelinpalvelu, että se ei töki yhteen, ne vastaa nopeasti ja ei anna ihmisiä jonottaa siellä palvelussa, kun sä soitat sinne palveluun, niin. Ja saat niin 5/5 palvelua, että voin sanoa kyllä, että on niin 5/5 apteekin toiminta. Että kyllä suosittelen hommaamaan, hoitaa ne asiat sillä menemättä minnekään tiettyihin asioihin, kun ne voi puhelimella nopeasti soittaa kotona, juot aamukahvia keittelemässä ja sit sä ajattelet, että nyt mun täytyy soittaa sinne ja sit sä soitat sinne ja hoituu homma hienosti. Ja sit sä vain äkkiä nopeasti haet ne lääkkeet, mitä sä tarvitset, niin sieltä koodilla lokerikosta sillä se on niinku. Se on tuulen henkäys, kun sä siellä käyt. Sun ei tarvi olla kontaktissa siihen henkilökuntaan. Mennä sinne jonottaan, istuskeleen, odottaa sinne ja sitten olla melkein face to face niiden ihmisten kanssa siellä sillä ja pitää maskia ja olla siellä. Vaan sä voit äkkiä pörähtää sinne ja siitä lokerikosta hakeen ne sillä ottamatta kontaktia. Se on tässä tilanteessa, se on 5/5. Näin. Mutta joo, katsellaan tästä sitten, miten tämä päivä tästä lähtee käyntiin mukavasti tähän tulla parvekkeelle, kun ei ole enää kylmä, kun aurinko lämmittää mukavasti. Aurinko lämmittää mukavasti ja nyt voisi sitten ottaa tosta ton kirjekuoren. Kirjekuoresta mä otan. Tämän Bengalin tiikerin tohon ja sitten mä otan kynän täältä ja rustaan tästä sitten nytten rustataan tästä sitten Bengalin tiikerin nimmarit, siihen vaan vedetään nimmarit tohon Bengalin tiikeriin. Noi. Ei se varmaan nyt tarkenna tässä tilanteessa, mutta. Noi. Ei tarkentanut. En tiedä, mikä kamerassa on vika. Ei se oikein tarkenna nyt. En tiedä. En tiedä, miksi ei kamera tarkentanut sitä kuvaa sitten.
Ei se tarkenna meikäläisen naamaa. Oho. No ei se tarkenna tähän meikäläisen naamaan kattota. Tai meikäläiseenkään tota kuvaa, että mikä tässä kamerassa. Nyt se alkaa tarkentaa. Nyt se tarkentaa pikkuhiljaa. Kai se nyt on tarkentanut. Oh, nyt se on vähän tarkentanut. Mutta en tiedä mikä siinä äsken oli, että tämä kamera ei tarkentanut kunnolla. Kunnolla tohon. Tohon kohtaan, kun kirjoitin noi pengalin tiikerin nimarit. Ne mä laitoin siihen kirjoitin. Noin. Nyt laitetaan sitten se. Se siitä sitten lähdetään hetken päästä viemään sitten pengalin tiikeriä niinku postilaatikkoon. Ja sitten mä olen tämän oman osuuteni tehnyt tästä pengalin tiikeri asiasta, kun pyydettiin, että voisitko laittaa pengalin tiikerän nimmarilla varustettuna, niin tästähän se tulee. Tässä se tulee sitten kohta. Tulee tästä sitten. Tulee pengalin tiikeri, tulee sitten tosta ja lähden sitten kohta viemään sitä sitten pengalin tiikeriä postiin. Aurinko paistaa mahtavasti, niin se on mukava tänään mennä, kun eilen tuli vettä. Eilen mä en käynyt ollenkaan. Pikkusen kävin tuossa ulkona ja sitten huomasin, että ai, vettä rupeaa sataa, niinhän sieltä tulikin vettä. Tänään ei tuu, kun aurinko paistaa. Ei eilen paistanut tuota aurinkoa noin mukavasti tonne parvekkeelle. Mitä se nyt paistaa toi aurinko tuolla mukavasti? Se ei paistanut tossa. Eilen se ei noin mukavasti paistanut toi aurinko tälle parvekkeelle ollenkaan näin mukavasti, niin nyt se on mukava sitten käydä heittämässä ja saada ulkoilua saada samalla sitten, kun käydään heittämään pengalin tiikeriä. Sitten mä samalla ajattelin varmaan kuvata tuossa videon tuossa, että mitä tässä kun mä meen tuosta ulos, että mitä tuossa on tehty sitten, mitä ne on raivannut tuossa pihassa, kun tuossa on puut lähtenyt. Toi on niin karun, toi on niin ruman näköinen nyt toi paikka, kun ne on ottanut tuota puita pois tuossa. Tuossa on hieno mettikkö, niin ne on raivannut sen sillä, että siitä paistaa se yksi talokin näkyy siitä sitten, että ne on ottanut niitä puita pois, että siellä oli hyvin piilossa talo, noita omakotitalojakin tuolla piilossa, että puut suojas vähän niitä, että ne on omassa rauhassa, mutta nyt kun otetaan puut pois, niin ne on niin semmoisessa akvaariossa noi talot, että kyllä se pitää olla oma rauha ihmisillä, pitää olla se oma rauha, ettei ne ole akvaariossa, että niin kuin muille ihmisille että nähtävässä, että tuolla asuu ihmisiä, niin sitten muut näkee, että ne asuu siellä, vaan niille pitää olla oma rauha, ihmisille pitää olla oma rauha. Ei ihmisten kuulu olla akvaariossa, niin kuin olla näyteikkunassa, niin kuin esillä, niin kuin kaupassa on näyteikkunalla tiettyjä tuotteita esillä ihmisiin, että ihmiset näkee, mitä tuotteita kaupassa on, niin ei ihmisten tarvitse olla muille ihmisille akvaariossa. Niin se on mukava, kun saa olla omassa rauhassa, saa olla rauhassa sillä, ettei tarvitse olla missään näyteikkunassa. Se on sillä jännä, että kun tuolla kuljeskelee, niin noi tietyt kerrostalot ja niiden parvekkeet, niin ne on niin akvaarioikkunoita, että sieltä näkee niin selvästi sinne parvekkeelle, että minkälainen parveke ihmisillä on. Jos siellä ulkona, kun liikutaan ulkona lenkillä, niin sinne näkee sinne parvekkeelle niin selvästi, sinne näkee. Niin sinne täytyy, jos mulla olisi sillain parveke tollain, että sinne oikein näkisi kunnolla akvaariosta, niin kyllä sinne joku suoja pitää laittaa, joku sermi sinne eteen, että sieltä ei varmasti kukaan sinne näe sinne. Onneksi tässä, kun katsoo tänne parvekkeen, niin onneksi tänne ei hirveästi näe tälle niin kuin sanottuna, tälle parvekkeelle, kun täällä istuskellaan tässä parvekkeella, niin saa aika rauhassa olla tässä. Se ei tonne ulos nyt näy, kun toi joku valka. Vitsi tää on. Miten tää nyt on mennyt tällaiseksi vai helvettiä? Mä en ymmärrä, mikä tähän tuli nyt, että tähän kameraan tuli nyt joku juttu, kun se ei näytä yhtään. Se on ihan valkoinen. Nyt se pitäisi vähän tulla paremmin, mutta ei toimi. Mikä tää nyt tuli? Mä en ymmärrä, mikä tähän tuli. No nyt se lähti pois. Noni. Niin tähän parvekkeelle, kun tässä voi istuskella rauhassa, niin tossa jos tossa niin kuin
kun ihmiset käy lenkillä ja muuta, niin ne ihminen katselee joka paikkaan, kun se liikkuu. Niin jos se huomaa jotain, että jossakin, jos se huomaa jonkun talon tai jonkun, että siellä on ihmisiä jossakin istuskelee tai on jossakin, niin se katsoo. Sen huomaa, että ihminen on vaan semmoinen, että se katsoo joka paikkaan, kun se liikkuu. Ja sitten jos on jotain erikoista, että nyt on joku kerrostalo tai joku tommoinen, niin se kuitenkin katsoo sinne. Kuitenkin se huomaa, että aha, tuolla on... Niin sitten ettei jää tuijottaan. Se on se juttu. Mutta ei siitä nyt sen enempää siitä asiasta, mutta näin. Mut joo, on toi kyllä ruman näköistä toi mettä, kun tosta lähti toi mettä pois. Kun se oli niin hieno se mettä, mutta jos siellä on semmosia puita, jotka on vanhentuneita puita, niin ne on hyvä karsia ne puut, mutta ei kaikkia, että se ei tulisi semmonen avara. Vaan se pitää olla se tietty, se on hyvä, että siinä on sellainen pikku suoja, että ollaan pienessä suojassa, ettei olla ihan näköisällä kaikille. Ei kaikkien tarvitse tietää, missä on, että niin kuin olla ihan sellainen näköisellä kaikille. Niin, näin. Mutta ei siitä sen enempää sitten. Mutta nyt näin mukavasti lähtee tämäkin aamu tästä käyntiin oikein mukavassa merkeissä lähtee käyntiin. Ja sitten tossa kun mä ajattelin, tai illasta kun olin menossa nukkumaan, niin ei tullut heti uni. Niin olin sitten kännykällä ja löysin ihan jees katsottavaa vielä kännykästä. Niin kolmeen meni siinä muutama tunti vielä ennen kuin unen päästä tuli kiinni. Meni yli kolmeen asti ennen kuin mä sain unen päästä kiinni. Näin, mutta ei siitä sen enempää. Mut joo. Nyt on aamutoimet tästä touhuttu, parrat on ajettu, hampaat on pesty, rasvat on laitettu naamalle ja tästä voidaan kohta lähteä sitten ulkoilemaan. Ja heittää pengalin tiikeen. Sitten mä ajattelin, että jos mä otan ton itselle sen istuinalusta messiin. Pitäisikö ottaa istuinalusta messiin ja pitäisikö keittää kahvit messiin? Mitäs mieltä otti, jos mä keittäisin? Pitäisikö kahvitkin keittää messiä ja mennä juomaan kahvia jonnekin ulos? Täytyy katsoa nyt sitten. Mut joo. Tällaista. Ois se kyllä hyvä, jos näihin meikäläisen kameroihin saisi noi mikit. Mä oisin tyytyväinen, jos mä saisin näihin meikäläisen kameroihin noi langattomat mikit kiinni ja sen lähettimen ja sitten sen mikin, niin saatais näitä ääniraitoja paremmaksi, kun näihin tähänkään ei saa. Kun mä oon tarkistanut tätä kameraa, niin ei tähänkään saa. Tässä on AI, V ja out. Ei saa kameramikkiä, tähän ei saa kiinni. Tähänkään powershottiin. On se jännä, että meikäläisen kameroissa ei ole mikkilähtöjä. Mutta ei sille vaan voi mitään. Kun ei ole mikkipaikkaa, niin ei ole mikkipaikkaa. GoProhon on, mutta kun mä kuvaan sillä, niin sitä loppuu automaattisesti akku kohtaa. Jos mä ulkona kuvaan sitä, niin se on luikaus, kun se akku on taas piiputtaa. Mä en tiedä, mikä siinä akussa on vika. Onko se akku paskana vai mikä siinä on siinä GoPro 8 akussa? Viimeksi, kun mä huomasin, eli kun mä latasin akun täyteen, että se oli tasan 100, se oli täynnä se akku. GoProssa oli akku täynnä. Mä tarkistin sen ja laitoin lataukseen. Mä laitan tämänkin nyt lataukseen saman tien tästä. GoPro Hero 8 lataukseen nyt heti, että se sitten varmasti on akku täynnä, kun lähtee ulkoileen. Että siinä varmasti on akkua, niin laitetaan se heti lataukseen nyt saman tien, niin että siinä on varmasti akkua, kun lähdetään ulkoileen. Niin että jos tällä kuvattaisi tuolla jotain, jos mä GoProlla kuvaan jotain videoa ulkona, niin sitten mä saisin kuvattua silläkin jotain ulkoiluvideoita, niin mä laitan sen nyt saman tien tonne lataukseen, niin että jos sillä pystyisi kuvaamaan sitten jotain ulkoiluvideoitakin, niin lähteekö se lataamaan sitä akkua vai eikö se lataa sitä akkua? Oi, kun se nyt ottaa tuohon pöytään niin saatanasti kopsahtaa. Hyvät ei mennyt paskaksi. Huhhuh, toivottavasti ei mennyt hajalle, kun se vähän kopsahti tuohon pöydän pohjaan kiinni tossa, kun mä laitoin GoProon latautuun, niin sitten tää kamera kopsahtaa sen, niin toivottavasti ei hajonnut. On nää niin synkkiä vehkeitä, että pienikin kolhasu, niin se on entinen kamera.
pitäisi olla semmoinen kamera, joka kestää kunnolla kolhuja. Että jos mä heitän sen voimalla tuohon asfalttiin, niin se ei mene miksikään. Niin semmoinen se pitäisi olla. Jos se multa tippuu tai se heitetään voimalla asfalttiin, niin se ei hajoo. Niin semmoinen se pitäisi olla, semmoinen kunnon vehje, että se kestää iskuja kunnolla. Ei tule tällaisia, jos pikkusen kun kolhaset johonkin, niin se on heti. Se meni sinne, kun pikkusen kolautin johonkin, niin se oli entinen. Ja sit sillä voi heittää vesilintua tai hakkaa lekalla tai vasaralla vetää mutkalle. Mutta sellaista. Toivottavasti ei tullut mitään kameraan sitten. Näin. Kun ei nää kestä iskuja. Mutta ei siitä nyt sen enempää. Nyt mä laitoin GoProon tuohon latautuun ja en tiedä mikä siinä sitten on siinä kamerassa, että se akku ei kestä mitään. Kun mä latasin GoProon akun 100% täyteen silloin, kun mä lähdin sinne grillaamaan, tein sen grillausvideon ja lähdin grillaamaan sitä makkaraa. Tai sitä kanamakkaraa grillasin siellä ekogrillillä. Ja kun mä latasin GoProsta akun täyteen 100% ja kun mä rupesin sillä kuvaamaan ja sit mä huomasin, että akku on enää 30% akkua ja se oli keltaisella ja mä en paljon olisi kuvannut. Mä en kauaa kuvannut sillä. Niin se oli heti 100% 30%. Se oli mennyt aika nopeasti, vaikka mä en kauheasti kuvannut sillä mitään. Niin se akku oli luikahtanut nopeasti, se meni. Mä en ymmärrä, miksi se meni niin nopeasti, vaikka mä en mitään sillä oikein mitään kuvannut. Niin se pitäisi kestää, kyllä se nyt pitäisi kestää, jos mä sillä tunti, sanotaan, että jos mä nyt tunninkin kuvaisin sillä putkeen, niin se pitäisi kyllä kestää, että mä saan yli puolen tunnin videonkin, jos mä kuvaan sen, niin sen pitäisi kestää. Mutta jos mä kuvaan puolen tunnin videon, niin se akku on melkein tyhjä. Se on puolessa tunnissa akku melkein tyhjä, tai sanotaan, että 15 minuuttiakin on jo tiukkaa sille akulle. GoProon akulle on 15 minuuttiakin aika tiukkaa. Jos mä kuvaan 15 minuuttia GoProllakin, niin sekin on jo sekin on jo sille akulle aika tiukkaa. Ei se akku kestä sitäkään. Hyvä, että se kestää edes 15 minuuttia akku, jos mä kuvaan ihan putkeen 15 minuuttia GoProlla, niin sen akku kestää just ehkä sen. Mä en tiedä, mikä siihen akkuun on tullut. Että jos mä kuvaan 15 minuuttiakin GoProlla, niin se akku kestää just senkin. En tiedä, mikä siinä akussa on. Mä en vaan tajua sitä, että mikä siinä akussa on vikana. Vaikka sen pitäisi kestää. Se on ennen kestänyt sen, että kun mä kuvaan, jos mä kuvaan 15 minuuttistakin, niin se akku ei kulu mitään. Se ei ole paljon mitään kulunut 100%. Se akku ei ole kulunut mihinkään. Mutta nykyään, kun mä kuvaan, niin se on melkein saman tien. Akkus meni tyhjäksi. En kuvannut kuin 15-10 minuuttia. Ja akku oli tyhjä. Se on jännä, että se akku menee saman tien. Mä en tiedä, mikä siinä akussa on. Miksi se purkaa sitä akkua niin nopeasti? Vai johtuuko se tästä lisälaitteesta? Tämäkö sen tekee sen akun tyhjentymisen nopeasti? Sähkutti, kun mä en saa sitä tähdä. Perkele, tule nyt sieltä. Johtuuko se akun tyhjentyminen niin nopeasti tästä laitteesta? Tyhjentyykö se akku, kun mä käytän tätä? Niin tämäkö imee akkuvirtaa? Että se akku on saman tien tyhjä, jos mä käytän tätä. Tämäkö se syö sen akun sitten luikauksella tyhjäksi? Vai mikä se on sen vika? Kun toi ei ole vanha akku. Se ei ole kovin vanha akku tuossa GoPro Hero 8. Jos mulla on nyt tämä kiinni, tämä media mode, tämä kiinni, niin tämäkö tuhulaa sitä akkua aika luikkaasti? Kysynpähän vaan, jos on viisaammilla tietoa, niin ilmoitelkaas, onko sinulla samanlaisia ongelmia kasin kanssa, jos sinulla on tällainen siinä kiinni, niin onko sinulla samanlaisia ongelmia GoPro Hero 8 kanssa tosta laitteesta, onko samanlaisia ongelmia ton kanssa, että saman tien kun se akku melkein luikahtaa tyhjäksi, näin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin täytyy ihmetellä sitä ja miettiä, että miksi se akku menee niin pirun tyhjäksi kuin sitä sitten, että se pitää nyt tehdä testi, se pitää joku testi tehdä sille, että miksi se akku nyt kähtää saman tien tyhjäksi, niin se pitää ottaa nyt selvää tuosta kasista. Että se on se yksi ongelma meikäläisellä, että mikä se juttu on, se pitää ottaa selvää, että miksi se tekee tuommoista. Mutta joo,
ei mulla sen, ei tässä oikeastaan mitään sen kummempaa, niin kohta lähdetään viemään Bengalin tiikeriä ja ulkoilemaan samalla ja nauttimaan tässä tiistaipäivästä sitten varovasti nauttimaan tästä. Ja sitten vois vähän katsella samalla. Tästä voi samalla katsoa muutamat videot. Muutamat videot vois katsoa samalla, kun mä laitan teille tämän videon tulemaan tästä. Ja sitten voi samalla katsoa tota. No just. Aa, siellä on taas ihmiset tehnyt rikkomuksia. Mä en ymmärrä, miksi pitää uhmata ja rikkoa näitä asetuksia. Miksi pitää olla juntteja? Poliisi epäilee 3 ihmistä taas, kun ne on karanteenissa, niin ne on uhmannut. Jos sinä olet joutunut karanteeniin, niin sinä et saisi liikkua, et käydä kaupassa, etkä matkustella, etkä käydä töissä, jos olet karanteenissa. Sinun pitää olla karanteenissa, mutta miksi pitää uhmata tätä? Miksi ihmisten pitää uhmata tätä tilannetta? Kysyn vähän vaan. Näin. Jos olet joutunut karanteeniin, niin miksi pitää uhmata tilannetta? Näin. Ei ole kukaan kommentoinut, mutta täällä vaan lukee näin. Poliisi epäilee 3 ihmistä karanteenin rikkomuksesta Lapissa. Kaupasta asiointia, matkustelua ja töissä käyntiä. Jos sinut on määrätty tiettyn ajan karanteeniin, niin sinä olet karanteenissa ja sinä et sieltä luisu mihinkään asioille, jos on kerta määrätty. Se on kyllä jännä, että ihmiset ei vaan tätä tajua tätä, nyt tässä tilanteessa. Se on kyllä, mä en tiedä miten tän nyt sanois, mutta kyllä ottaa päähän toi ihmisten tilanne, kun ihmiset on ihan, en sano sen enempää, mutta kyllä, en tiedä sitten miten ton nyt, on toi kyllä, ei voi muuta sanoa, että huhhuh ja vielä kerran huhhuh, kun ollaan niin jästipäitä, mutta ei sille voi mitään, ihminen on vaan semmonen, mutta ei sille mitään, käykää ihmisessä lukemassa toi tilanne ja miettikää itse, että kannattaako tehdä samoja asioita kuin moni tekee, en ainakaan minä tee tollasia, että lähtisin uhmaamaan, jos joutuisi olemaan tollasessa karanteenissa, niin kyllä se hoidettaisiin 5/5 läpi, eikä lähdettäisi sitä sitten niin kuin leikkimään sillä asialla. Näin. Mutta jos ei osata käyttäytyä, niin sitten ei osata ja ajatellaan vaan omaa napaa, niin se on voi voi. Ei voi mitään, semmoisia ihmisiä on. Tämä ei tule tästä loppumaan, tämä tilanne, kun kaikki ei puhalla yhteen hiileen, vaan kun siellä on tiettyjä ihmisiä, jotka vain keskittyy omaan napaansa. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein mukavaa tiistaita kaikille. No niin, se loppui se nauhoitus, kun mä kuvasin niin kauheasti. Nyt ei mulla ollut mitään ihmeempää, vaan ihmettelin vaan sitä, että miksi pitää tässä tilanteessa uhmata tätä tilannetta, kun tiedetään, että tämä ei tule sillä uhmaamalla loppumaan yhtään mihinkään, vaan pitäisi osata käyttäytyä. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin en ota siihen sen enempää kantaa, enkä mihinkään nyt muuhunkaan nyt, kun lähdetään tästä viemään kohta Bengalin tiikeriä postiin ja nautitaan tästä ja hoidetaan tämä homma nyt himaan, niin saadaan kunnon kesä. Eikö se olisi mukava kesälläkin saada olla vähän vapaammin sitten kesällä? Eikä tarvitsisi miettiä, että missä kulman takana se iskee. Näin, niin hoidetaan tämä homma nyt himaa hienosti ja eikä lähdetä uhmailemaan, että jos olet karanteenissa, niin hoida karanteeni niin kuin kunnialla läpi. Äläkä lähde leikkimään vakavalla asialla. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Tähän pidä lippu korkealla ja tanko liukkana, se omat riitä ja hymyä huuleen ja oikein auringoista tiistaita kaikille ja näillä eväillä eteenpäin ja vietä oikein mukava tiistai ja pidä lippu korkealla ja pitäkää toisistanne huolta ja liikkukaa. Kyllä tämä iloksi muuttuu tästä sitten, kun tämä hoidetaan kunnialla hommat läpi, niin eiköhän se tästä. Puhalletaan yhteen hiileen, eikä mennä sen oman navan ympärillä näihin kuviin ja tunnelmiin.